Hei, mä oon Arto. Mä oon varastovastaava tällä hetkellä Rautakontkasella. Mä oon ollut 10 vuotta talossa. Aloitin ihan normaalina varastomiehenä. 3 vuotta sitten ylenin esimieheksi. Tällä hetkellä hoidan organisointia varastolla, hoidan, että varasto toimii muutenkin. Vastaan lastauksista, puruista, ylipäätänsä muutenkin varastossa tapahtuvista asioista ja sivussa sitten hoidan myyntimiehen tehtäviä. Siirrettäisiin tuonne KD-halliin. Ja sitten se, mikä on KD-hallissa, se 205, se siirrettäisiin tuohon UA2. Niin katsotaan sitten sen jälkeen, että... Nyt olen lähtenyt myös myynnin puolelle ja se on tuonut kivasti uutta kulmaa työhön. Minua motivoi työssä se, että se on vauhdikasta ja vaihtelevaa. Ja kun hommat hoituu hyvin, se näkyy suorana asiakkaana. Asiakkaat hyötyy siitä, että mä tunnen varaston tosi tarkasti ja tuotteet on muistissa 10 vuoden jälkeen vielä. Ja siitä syystä se tekee meidän asiakaspalvelusta sujuvampaa ja se on meidän vahvuus täällä.